Yksi Karjalan tasavallan vanhimmista museoista, Aunuksen piirin kansallinen museo täyttää näinä päivinä 60 vuotta. Sen kokoelmissa säilyy yli 21 000 erilaista esinettä. Ajan kuluessa monet meitä ympäröivät tavarat ja esineet muuttuvat historiallisiksi ja siirtyvät museoihin. Kuvausryhmämme kävi Aunuksessa ottamassa selvää, miten kansallisessa museossa valmistaudutaan sen merkkipäivään. Toimittajamme Santeri Jeremiev jatkaa aihetta. Aunuksen museo oman pitkän elän aikaa puutui sijoittua eri kohtiin. Nykyään se on historisessa Kuttujevan Kupchan taloissa. Museo on koko rajanaan pian nähtävyksen, kun hyvällä mielellä tullaan rauhas eli puolispäin tuttavumaan liukiläisiin elaikahda historia. Vuoden aikaa tänne kävi upeilla 15 000 turistikansoa. Vie yhteinen ylpevyönny on se, kun teepaista karjalan kielellä. Vuonna 1958 oli kirjoitettu kevätkuu, oli kirjoitettu ensimmäinen dokumentti, kus käskitti avata meidän musei. Ensimmäisenä päällikön oli Nikolai Grigorievich Prilukin. Sitten hän dovarishon kere rubei ailema hirulloimia, kere kaimida voi tässä nähdä tänä päivänä meidän musei. Se oli Ruodov vehkehet. Toiset elai, vesit kudamat elai eläjäspidi liivgiläisille. Sitten myös sanelin mun karjalan kieleä, kuieletti liukiläiset Aunuksen maan, mitä oli heissä ympäri, kai on ihan tosi meidän museen zoolois. Tänä päivänä tuva kaiken juttumiin vehkihiin, fondataivin meille vaihtuta. Onko vahnua meille televizorua, esimerkiksi telefonua, kai on vahnu komputer, että aiku menee, tulo aiku konsu museissa ja niiden roihin interesno katsoa. On meillä olympiiskoi fakel, kuda konzo Aunuksessa kannettiin tuli. Kevätkuun me aivan osuttelemme, mitä oli voinan aikua meidän muu. Moina rodi osuttelo. Sitten kesä osuttamme yhteen perheen Aunuksen. Perhe on kirjoitettu tai kuvottu tai asuttu astettu omiu käsiä. Joka 2-3 kuudu osuttelut meille vaihtuu kahta zuolas. On aivan ruodajat zuolat, viisi zuolua ja kaksi zuolua on, kun me vaihtelemme osuttelulle. Ei saa yhteen siellä museissa, että ei ole aikaa. Suuren prosniakopivon museen rodajat riknailla pidee 30. päivä kevätkuudu kahteen aikoa päivää. Sieroih pagin museen tarkoituksessa linnan elajas, mitoinen museo oli ennen, on, da kui se muuttuu, tudiel aigo. Aleksandr Jeremiev, Anželika Morozova, Igor Istratjev, Nikolai Belov, viestit Karjal, Aunuksen linnu.